Wow. Kaksi vuotta sitten syntyi ensimmäinen lapseni. Nämä kaksi vuotta ovat menneet hyvin nopeasti. Ai, ai, ai. Vuosi sitten oli hänen yksivuotissyntymäpäivänsä, joka on Vietnamissa suuri juhla lapselle. Silloin oli isommat juhlat. Nyt kaksivuotispäivänä on sitten vähemmän porukkaa. Vain hänen siskonsa poikineen ja veljen vaimo poikineen. Paljon on poikia tässä lähisuvussa. Tyttöjä, pieniä tyttöjä ei ole. Naapurissa asuu kaksi isoa tyttöä, jotka ovat jo aikuisuuden kynnyksellä, 16 ja 19 vuotiaita muistaakseni. Ei hän vielä ehkä täysin ymmärrä syntymäpäivän merkitystä, mutta ei hän sillä ole väliä. Tärkeintä on, että on hauskaa. Toki monta kertaa päivässä se itkukin tulee ja tuli se nyt juhlapäivänäkin. Esimerkiksi siitä, kun serkkupojat käyttävät hänen lelujaan. Tämänikäiselle se on ehkä vähän turha yrittää opettaakaan sitä, että asioita voi jakaa. Tietysti jossain mielessä. Ja jossain väärin sitä voi tehdä. Lasten nähden antaa toisten lastenkin käyttää hänen lelujaan. Pieni lapsihan on itsekäs. Aina tuonne kouluikään saakka varmastikin. Ja Erikillä on onneksi temperamenttia ja luonnetta, ei ole mikään alistuva nössö. Se on tässä vietnamilaisessa kulttuurissa ollut mulle semmoinen asia, että mä yritän välttää poikani kohdalla sitä, että hänestä tulisi liian passiivinen, liian laiska, liian rajoitettu. Vaikka se toki tietysti asettaa haasteita pysyä perässä ja antaa hänen tehdä asioita, antaa leikkiä vedellä. Täällä kylmä vesi on 25-30 asteista, eli kyllä mun puolesta vedellä saa leikkiä. Tässä on se kaivuri, joka hänelle ostettiin lahjaksi. Vaimo ja hänen sisko olisivat halunneet ostaa sähkökäyttöisen mopon. Mutta koska hänen kiinnostuksensa kaivuriin ja kaivamiseen on edelleenkin olemassa, niin ajattelin, että ostetaan nyt sitten kaivuri ensin. Toki hänellä on paljon leluja ja paljon asioita, joiden kanssa hän haluaa leikkiä, että sinänsä uusia leluja ei tarvitsisi ostaa. Ja vesi on